Sen isä on Etsaus, isän isä Luonnos, emän Veklamus ja emän isä Pontte. Hevosen on kasvattanut Esko Härkälä ja sen omistaa Elina Järäinen. Etsaus on merkitty ratsukantakirjaan toisella palkinnolla ja sillä on jälkeläisiä 11. Ja tämä hevonen on palkittu usein näyttelyissä toisella palkinnolla. Etsaus on kilpailut koulu- ja esteratsastuksessa Suomen hevosten mestaruustasolla Minna Kauppisen ja Taru Keinäsen ratsastamana. Ja näin aktiivisen kilpailuuran jälkeen tämä Etsaus on toiminut 13-vuotiaan Susanan opetusmestarina. No niin, tämä on isälinja on luonnoslainen lähtien Etsauksesta ja on tämmöistä vihtiläistä jalostusta. Ja emän puolella voidaan sanoa, että tämä emän isä Pontte, mikä täällä Ypäjällä vaikutti, niin syntyi, niin sen emä on Keva. Ja Kevahan on ihan tänä päivänäkin aivan merkittävä nimi ravijalostuksessa. Noussut vaan enemmän ja enemmän esille tässä, mitä enemmän aikaa menee eteenpäin. Sikäli hienoa nähdä ja aika erikoista. Kiitos. Ja valitettavasti Etsauksen jälkeläisryhmä on kutistunut. Meillä on tänään täällä esillä vain Ori Tuulensuun Siila. Ja Tuulensuun Siila voi sieltä saapua tähän katsomon eteen. Edessänne on siis 3-vuotias Etsauksen orijälkeläinen, jonka emä on Seljakka ja emän isä HR Vihuri. Hevosen on kasvattanut ja sen omistaa Maija Knuutila. Ori Tuulensuun Siila on ajettu ja se sopii luonteensa puolesta myös työajoon. Ja ratsukoulutusta on tarkoitus jatkaa nyt syksyn tullen laidunkauden loputtua. Eli hyvä yleisö, edessänne nyt siis